Hei, tässä videossa aion selittää Venäjän eri valtaryhmät vahvimmasta heikoimpaan. Monilla on harhakuvitelma, että suurien maiden diktaattorit voivat tehdä ihan mitä vain huvittaa, mutta sielläkin on ryhmiä, jotka ajavat omia etujaan ja joiden kanssa on neuvoteltava, jos haluaa säilyttää valtansa. Ero on se, että he eivät vaaliuurnilla sitä tee, vaan heillä on oma ryhmittymä takanaan, jolla on valtaa. Aion käydä seuraavat ryhmittymät läpi johdosta ruohonjuuritasoon. Ensimmäisenä on putinistit, jotka kuuluvat yhtenäisen Venäjän puolueeseen ja haluavat säilyttää Putinin johtajana. Ja siitä kahdesta on voimakkaampi tämä ryhmän alaosa silovikit. Niihin kuuluu tämä nykyinen Venäjän presidentti Putin, hänen turvallisuusverkosto lähipiirinsä kuten Patrushev, Portnikov ja entinen puolustusministeri Sergei Shoigu. Silovikit ovat tällä hetkellä vallassa ja ovat myös ryhmistä voimakkaimmat. Nämä ovat tämän hallinnon konservatiiveja, jotka yrittävät säilyttää mahdollisimman paljon nykytilanteesta. Tämä tarkoittaa sitä, että Putinin kannatus on heidän mukaan pidettävä korkealla ja turvallisuusverkoston korkea ulkoparlamentaarinen valta ja voima on säilytettävä. Ryhmittävä nousi valtaan, kun Putin ensin nousi pääministeriksi ja pian sen jälkeen presidentiksi vuonna 2000 Jeltsinin suosion avulla. Putin on turvallisuusverkostosta Itä-Saksassa työskennellessään Neuvostoliiton aikana, joten luonnollisesti hän valvoo heidän etujaan ja on heidän liittolainen. Putin tämän liiton kautta varmistaa heille tärkeät hallintoasemat, jopa armeijan puolustusministeriöstäkin, kuten näkyy edellä mainitun Sergei Shoigun nimityksessä puolustusministeriksi vuonna 2012, vaikka hän ei ollut armeijataustaa. He yrittävät saada armeijan, kommunistit ja nationalistit puolelleen vetoamalla Venäjän suurvalta-asemaan ja yrittämällä pitää länsi pois lähistöltä. Tämä selittää myös sen, miksi Putin on valmis tekemään jopa diplomaattisesti ja taloudellisesti kyseenalaisia päätöksiä maailmalla, kuten Ukrainaan hyökkäyksen, mikä on eristänyt Venäjän länneltä pitkäksikin aikaa ja on aiheuttanut sanktioita, jotka eivät ole hyväksi taloudelle. Silovikit haluavat pääasiassa lähentyä Kiinan kanssa länttä vastaan, varsinkin lännen kanssa tapahtuneen välirikon jälkeen. Silovikit uskovat siviilikkeen kanssa moninapaiseen maailmaan, missä on Yhdysvaltojen lisäksi samanvertaisena mahteena Venäjä ja Kiina. Seuraavaksi ovat hiukan maltillisemmat siviilikit ja teknokraatit, kuten heitä kutsutaan myös. Heidän kasvonsa on tunnettu entinen pääministeri ja sekä entinen Venäjän presidenttinä vuosina 2008–2012 ollut Dmitri Medvedev. Hänen lisäksi siviilikkeihin kuuluu sen lisäksi myös reformistikaupungina tunnetusta Pietarista tulleita lakimiehiä ja muita. Vaikka he ovat aika samanlaisia silovikkien kanssa, heillä on muutama ero heihin. Ensinnäkin heidän nationalisminsa on leppyneempää kuin Putinin klikin. Tämä tarkoittaa sitä, että he suosivat diplomatiaa sen sijaan, että eristäisivät maansa lännestä, ja he suhtautuvat Kiinaan varauksellisemmin kuin nykyinen linja. Heidän relevanssissa on pienentynyt viime vuosien aikana, kun maan suunta on siirtynyt nationalistisempaan suuntaan, ja Medvedev ei ole enää pääministeri, kun hänen sijaan nimitettiin vuonna 2020 Mikhail Mishustin. Erityisesti Ukrainan konfliktin vuodesta 2014 alettua mahdollisuudet välien lämpemiseen
lännen kanssa ovat nykynäöllä yhä kaukaisimmiksi ja kaukaisimmiksi tulleita. Ja jopa Medvedev on Putinin läheisenä liittolaisena uhkaillut länttä ydinpommeilla. He eivät kuitenkaan ole liberaaleja, vaan uskovat vahvan johtajan tarpeeseen, vanhoillisiin arvoihin ja kuuluvat silovikkien kanssa samaan puolueeseen. He ovat näistä ryhmittymästä kenties kaikista pragmaattisimpia, koska he eivät halua keikauttaa poliittista venettä liikaa, mutta ovat valmiita myös tekemään reformeja. Sen jälkeen on puolueen ulkopoliittisia voimia, jotka eroavat rajummin poliittisesta konsensuksesta ja saattavat haluta putinismista eroon. Voimakkain näistä on asevoimat, ja heidän johtaja on yleisesikunnan päällikkö Valeri Gerasimov. Ja armeija on kone, joka pääasiassa säilyttää Venäjän relevanssin valtioissa, jotka yrittävät päästä Venäjän otteesta irti. Venäjän asevoimien tavoitteet ovat yksinkertaiset, vaikka eri osastot haluavatkin juuri itselleen suurimmat budjetit. Asevoimat voidaan jakaa laivastoon, ilmavoimiin, avaruusvoimiin, ohjusvoimiin, maavoimiin. Niihin kuuluu värvätyt ja eliitti- ja maahanlasku VDV-divisioonat ja palkka-armeijat, kuten esimerkkinä olikin pahavaineinen Wagner. Varsinkin palkka-armeijalla ja Gerasimovilla on ollut kinaa siitä, kuka saa eniten tulivoimaa ja sen kautta valtaa käyttöönsä, mikä on heikentänyt asevoimia. Mahtava esimerkki löytyy vuoden takaa Wagnerin juhannuskapinasta, missä Wagnerin de facto johtaja Jevgeni Prigozhin yritti syrjäyttää Gerasimovia Šoigun. Kaikkien asevoimien tavoitteet on tietysti nostaa osa-alueen budjettia, vaikka toiset taas ovat eri mieltä siitä, mihin armeijan pitää mennä. Toiset haluavat korkealaatuisemman vapaaehtoisen kontraktiarmeijan, ja toiset taas haluavat palata neuvostoaikaisempaan tyyliin, missä Venäjällä on miljoona-armeija. He haluavat myös heidän oman johtajan armeijasta, eikä mistään verovirastosta tai turvallisuusverkostosta, kuten on ennen ollut. Sen jälkeen on oligarkit, ja se tarkoittaa rikkaita yritysjohtajia, joilla on useat siteet johtajaan, ja heillä on myös paljon usein ulkoparlamentaarista lobbausvaltaa ja epäreiluja etuja yritysmaailmassa, kuten monopoleja. Ryhmä syntyi Gorbatsovin Neuvostoliiton aikana sekä Jeltsinin Venäjän kauden alussa 1900-luvulla, kun Jeltsin yksityisti uuden Venäjän valtiobisneksiä pilkkahintaan. Jeltsin myöhemmin tukeutui heidän valtaansa vuoden 1996 vaaleissa, kun hän pyysi mediaoligarkkeja mustamaalaamaan kommunisteja, jotka melkein voittivat vaalit. Myös Putinin kanssa välit ovat varsin lämpimät, ja he ovat vieläkin suhteellisen tärkeässä asemassa. Heihin kuuluu muun muassa Roman Abramovich ja Vladimir Potanin sekä muita lukuisia miljardöörejä. Heidän edukseen on, jos vallankahvassa on heille ystävällismielinen johtaja, joka ei yritä lakkauttaa heidän etujaan ja valtaansa. Heidän varallisuutensa on kärsinyt Ukrainan konfliktin 2022 alettua, koska länsi on asettanut sanktioita ja paljon heidän omaisuuttaan on jäädytetty länsimaissa. Sitten on muita puolueita, jotka on yhtenäisen Venäjän lisäksi. Niitä on muun muassa kommunistit ja sosiaalidemokraatit. Vaikka Neuvostoliitto hajautui vuonna 1991, Venäjän kommunismi ei ole täysin lakannut. On melko iäkkään Gennady Zyuganovin johtama kommunistipuolue on suurin oppositiopuolue Venäjällä ja jäänne Neuvostoliiton kommunistista puolueesta.
He eivät kuitenkaan tue kansainvälisyyttä enää, vaan ovat myös omaksuneet perinteisiä arvoja, kuten kristinuskon ja nationalismin. Muun muassa. Puolueen johtaja Gennadij Zyuganov on kristitty kommunisti, ja hän myös kannattaa Venäjän hyökkäystä Ukrainaan. Heillä on runsaasti nuoria puolueessa, koska puolue toimii ikään kuin vaihtoehtona 2024 vuotta kestäneelle putinismille. Vaikka kommunistit ovat lähentyneet putinistisia arvoja viime vuosikymmenenä. Iso ero on se, että kommunistinen puolue on luonnollisesti aavistuksen vasemmalla ja ihannoi Neuvostoliittoa, vaikka osoittavatkin halukkuutta reformoida sosialismia enemmän sosiaalidemokraattiseen systeemiin. Heidän lisäksi on oikeudenmukainen Venäjä-puolue, joka on maltillisempi kuin kommunistit, mutta myös konservatiivinen ja nationalistinen. Sen jälkeen on nationalistit, ja itse nationalistit voi jakaa kahteen ryhmään, vaikka melkein kaikki edellä mainituista ryhmistä ovat myös nationalisteja. Ensimmäisenä on liberaalidemokraattinen puolue, joka on kaikkea muuta kuin liberaalidemokraattinen. Kyseisen puolueen johtajana oli pitkään Vladimir Zhirinovski, joka oli suuri populisti ja tunnettu mielipiteistään, kuten että muslimien maahanmuuton estämiseksi pitäisi rakentaa suuri muuri Venäjän etelärajalle. Zhirinovski vihasi NATOa ja Yhdysvaltojen maailman yksinapaisuutta ja halusi, että Kiina, Eurooppa ja Venäjä tulisivat sen tilalle. Hän puhui jopa muuttolintujen ampumista hallituksen voimalla, jotta ne pysyisivät Venäjällä. Hänen kuoltuaan puolueen valta on surkastunut, koska heillä ei ole enää hahmoa, joka yhdisti puolueen. Tämä puolue on hallituksessa yhtenäisen Venäjän kanssa ja he ovat varsin samanlaisia myös, vaikka liberaalidemokraattinen puolue onkin populistisempi. Muita nationalisteja ovat eurasianistit, joiden tunnetuin filosofia on Aleksandr Dugin. Hänen poliittinen filosofiansa duginismi on fasistinen ja Duginin sanojen mukaan haluaa kaataa uusliberalistisen atlantistisen järjestelmän, eli lännen. Hän on radikaali kansallisbolshevisti, mikä yhdistää kommunismin ja fasismin periaatteita. Hän on Putinin lähipiirissä ja sillä kautta isovalta. Ukraina myös yritti salamurhata hänet vuonna 2022. Sen jälkeen on vielä Uusi Kansa ja liberaalit. Ja liberaalit on hajaantunut joukko erilaisia uusliberaaleja joukkoja, joiden virallinen johtaja on Uusi Kansa-puolue. He vastustavat Ukrainan sotaa ja haluavat liittyä osaksi lännen orkesteria, samalla poistaen Venäjän pitkän autoritäärisyyden perinteen kansalaisvapauksia samalla lisäten. Heitä voidaan sanoa ainoaksi, jotka selkeästi eriävät putinismista, vaikka monet ovatkin konservatiiveja. Heidän kannatusta löytyy kaupungeista ja nuorisosta, jotka haluavat muutosta aikaiseksi. Heidän kannatuksensa on viime aikoina kärsinyt ainakin pintapuolisesti, kun venäläisiä on lähtenyt maanpakoon kuka taloudellisista syistä, kuka autoritäärisyyttä ja kuka asevoimien värväystä pakoon. Siinä oli suurimmat tahot, jotka määräävät, miten Venäjä käyttäytyy nykyään. Tiivistelmänä Venäjän suurin osa tekee yhteistyötä nykykonsensuksen kanssa, mikä on konservatismia ja nationalismia. Historiasta tuntien Venäjä voi kuitenkin muuttaa nopeastikin lyhyillä ajanjaksoilla, eikä muutosta voi pois sulkea. Jos tykkäsit videosta ja haluaisit nähdä lisää historiaa, ajankohtaista, geopolitiikkaa ja yhteiskuntaa, harkitse videon tykkäämistä ja kanavan tilaamista. Kiitos. Voit myös ehdottaa videoita ja rakentava kritiikki videossa sisältävien mahdollisten virheiden korjaamista on tervetullutta. Kiitos.